Hyvää päivää. Päivää. Thank you. Thank you very much for your invitation. This church is it's been a blessing and a pleasure to be here. Kiitos kutsusta, että sain tulla, ja tämä seurakunta on sellainen, että täällä on ilo, ja mulla on ilo olla täällä, siunaus olla täällä. Does everyone understand English? Ymmärtääkö kaikki englantia? Yes? No. So my name is Khalil. Minun nimi on Khalil. As you can hear, it's not a Christian name. Ja kuten kuulette, niin se ei ole kristillinen nimi, Because I was born in a Muslim family koska synnyin muslimiperheeseen in Ivory Coast. tuolla Norsulun rannikolla. You know this country? Tiedättekö maan? Okay. Hyvä. Joku tietää. But I moved to Paris with my mother when I was the age of 6. Ja 6-vuotiaana muutin kuitenkin Ranskaan äitini kanssa Pariisiin. But I've met Jesus when I was 16 Mutta Jeesuksen kohtasin, kun olin 16-vuotias. through reading the Quran. Can you mention that through reading the Quran? Joo, kohtasin Jeesuksen luettuani Korania. Hallelujah. Halleluja. And I want to pray and give thanks to God for this time. So tonight the Bible study it's love. Haluan rukoilla ensin tämän Rakas. puolesta, ennen kuin alan jakamaan, ja teema on tänään rakkaus. Amen. Amen. And I was saying to my dear friend who translate for me Ja sanoin tälle uudelle ystävälle, joka tulkasi äsken mulle, that Rebecca took my preach. että Rebekka otti minun saarnan. But we didn't speak to each other. Mutta ei juteltu etukäteen. But the Spirit is one. Mutta henki Hallelujah. on yksi. Hyvä. Father, thank you for tonight. Kiitos Isä tästä illasta. Thank you for this time. Kiitos. Because tonight, Lord, is not just a message. Koska tänään ei ole kyse vain yhdestä viestistä, puheesta, We stand on your word. vaan me seisomme sinun sanasi varassa. And you said, when two or more gather in your name, Ja sinä sanoit, että milloin 2 tai enemmän kokoontuu minun nimessäni. you are with them. Sinä olet heidän kanssaan. So tonight, Lord, you are with us. Joten tänään sinä, Herra, olet meidän kanssamme. May Khalil stay on the cross Saako Khalil olla ristillä and Christ preach tonight. ja Kristus saarnata tänään. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Hallelujah. Amen. Amen. Halleluja. Amen. All I can say before I start the message is that we were living with my wife Rosa, who is from Joensuu. Anybody from Joensuu here? Onko kukaan Joensuusta tai? No. Okay. And in Liverpool, we had a ministry that was really great in the football world. Eli ennen kuin tulimme tänne, niin vaimoni kanssa asuimme Liverpoolissa, ja meillä oli siellä sellainen palvelutyö jalkapalloilijoiden keskuudessa, joka oli todella voimakkaasti kasvava työ. And we were reaching out to elite players like Everton Football Club or Liverpool, so the top of the Premier League. Joten me tavoitettiin sellaisia pelaajia, jotka pelasivat siellä huippuliigoissa Liverpoolissa, Evertonissa, ihan siellä niin kuin kärjessä. And many footballers gave their life to Christ. Ja monet pelaajat antoi elämänsä Jeesukselle. And all of a sudden, one day, Ja yhtäkkiä yhtenä päivänä in prayer, rukouksessa the Lord says, Herra sanoo, I will send you out of Liverpool. mä lähetän sinut pois Liverpoolista. Where? Minne? He said, Finland. Suomeen. I said, Meta? Why? I respect your country. Mä kunnioitan kyllä teidän maata, But imagine we are in a comfort zone. mutta kuvittele, kun me ollaan siellä meidän mukavuusalueella. We had 2 kids. Meillä oli 2 lasta. Marvin, who is here. Marvin on tuolla, My daughter Elira. tyttäreni Elinora, And Noah was just born. ja Noah oli juuri vasta syntymässä. And God says, move. Ja Jumala sanoi, että muuta. Why? Miksi? And God says, because Jumala sanoi, että koska in Finland, Suomessa, believe it or not, usko tai älä, He will start a revival haluan aloittaa herätyksen, that the rest of the world ja muu maailma will hear about. tulee kuulemaan siitä. And the vision is that Ja näky on se, in Finland, a lot of dead bones
Suomessa on paljon kuolleita luita. and God will bring fire here. Ja Jumala sytyttää You believe that? Amen. And as we accept it, Ja sitten, God says, I will open a door ja kun me hyväksyttiin tämä, niin Jumala sanoi, että minä avaan oven, that no man can open, jota kukaan mies ei voi avata, and neither no man can shut. eikä kukaan mies voi sulkea. We've been waiting Ja me olemme odottaneet 1 month, 2 months, 1 kuukautta, 2. and then God says, now I send you as a director in Ilves. Ja sitten Jumala sanoi, että nyt minä lähetän sinut asiantuntijaksi Ilvekseen. Ja mä ajattelin, miten? Because I know the Nordic football, Koska mä tiedän pohjoismaisen jalkapallon, and I am not white, ja minä en ole valkoinen. I'm black. Minä olen musta. And it's very difficult to be accepted in such a position. Ja se on hyvin vaikea täällä tulla hyväksytyksi sellaiseen asemaan. But God says, before you there was a young man called Joseph, Mutta Jumala sanoi, että ennen sinua oli nuori mies nimeltä Joosef. and he ruled in a foreign country. Ja hän hallitsi siellä vieraassa maassa. And for him, Ja hänelle it was not easy to, ei ole helppoa. but I was with him, Mutta minä olin hänen kanssaan. and nobody could kick him out, Ja kukaan ei voinut pitää häntä because ulkona. I, the Lord, I put him there. Koska minä, Herra, asetin hänet sinne. And praise to God, Yeah. everything he said happened. Ja ylistys Jumalalle, kaikki mitä Jumala lupasi on tapahtunut näin. And to encourage you, church, here, Ja teidän seurakunta täällä. God says the first church you will step in Finland, Ja Jumala sanoi mulle, että eka seurakunta, mihin sä astut Suomessa, it is a church where my true worshipper are. se on seurakunta, jossa on minun todelliset palvojani. People who come to church not for me to give them something, Ihmiset, jotka tulee seurakuntaan, ei saadakseen minulta jotain, but they come to church to have a relationship with me. vaan että he haluavat, että heillä on suhde minun kanssani. That's why I'm leading you to that church. Ja siksi minä johdan And guess who sinut is the siihen church? seurakuntaan. Ja tiedätkö mikä on tämä seurakunta tässä? So God sees you, Joten Jumala näkee sinut and God will use you. ja hän uskoo sinut. You may be thinking you are old. Sä voit ajatella, että olen vanha. God doesn't need your age. Jumala ei tarvitse sun ikää, He needs your heart. vaan sydämesi. Amen. Amen. So let's go on. Joten aloitetaan. The chapter is 1 Corinthians, Otetaan ensimmäinen korintolaiskirje, chapter 13, verse 1 to 13. 13. luku, jakeet 1-13. Eli ensimmäinen korintolaiskirje, luku 13 ja siitä alusta. I would like Sister Rebecca to read all the 13 verse for us. Yes. But please, when you read, read with passion. Mä yritän lukea tunteella. Luku 13, ensimmäiset 13 jaetta. Suurin on rakkaus. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulta puuttuisi rakkaus. Olisin vain kumiseva vasti tai helisevä symboli. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin siirtää kuoria, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en olisi mitään. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni nälkää näkeville, ja vaikka antaisin polttaa itseni tulessa, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en sillä mitään voittaisi. Rakkaus on kärsivällinen ja lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kersku, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etuaan, ei katkeroidu, ei muistele kärsimänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee totuuden voittaessa. Kaiken se kestää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo, kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan katoa, mutta profetoiminen vaikenee, kielillä puhuminen lakkaa, tieto käy turhaksi. Tietämisemme on näin vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista, mutta kun täydellinen tulee, vajavainen katoaa. Amen. Kun olin lapsi, minä puhuin kuin lapsi. Minulla oli lapsen mieli ja lapsen ajatukset. Nyt kun olen mies, olen jättänyt sen, mikä kuuluu lapsuuteen. Nyt katselemme vielä kuin kuvastimesta, kuin arvoitusta, mutta silloin näemme kasvoista kasvoihin. Nyt tietoni on vielä vajavaista, mutta kerran se on täydellistä, niin kuin Jumala minut täydellisesti tuntee.
Niin pysyvät nämä 3, usko, toivo, rakkaus, mutta suurin niistä on rakkaus. Amen. Amen. Now, when you read this and when you picture this, Kun sä luet tätä ja kuvittelet tätä sanaa, mietit. everything that is written here Kaikki mitä on kirjoitettu, is not just a book, se ei ole vain kirja, but is a life mutta elämä, that you can practice every day. jota sä voit harjoitella joka päivä. And Jesus wants you as a church Jeesus haluaa teidät seurakuntana to picture that. Now pay attention. You see, kuvitella tämä. we're talking about rakas. Mieti, me puhumme rakkaudesta, rakkaasta. But tell me, what is the greatest form of love that is greater than this, what Jesus showed on the cross? Mutta kertokaa mulle, että mikä on suurinta rakkautta, jos ei oteta lukuun sitä rakkautta, mitä Jeesus näytti ristillä. He didn't say, Rebecca rakas. He didn't say, you, I love you. He said, in action. Hän ei sanonut, että Rebekka olet rakas tai sinä olet rakas, vaan se tapahtuu teossa. And the action is him on the cross. Ja se teko on hän ristillä. Meaning, to me, when I study that, I realize that love is not a word. Joten kun mä opiskelin tätä ja mietin tätä, niin se tarkoittaa, että rakkaus ei ole sanoja, But love is an action. vaan rakkaus on tekoja. Now, that action have a name, and his name is Jesus. Se teko on, sillä teolla on nimi ja se on Jeesus. And you see, if in your mind you understand you've been touched by the love of God, Jos sä ymmärrät ja sä oot niinku kokenut Jeesuksen rakkauden, Jumalan rakkauden, instead of saying love is patient, sen sijaan, että sanot, että rakkaus on kärsivällinen, you will cry and say, Jesus is patient. sä voit itkeä ja sanoa, että Jeesus, sä oot kärsivällinen. Jesus is kind. Jeesus on hyvä. Jesus does not envy. Jeesus ei kadehdi. Jesus does not boast. Hän ei pöyhkeile. Jesus is not arrogant. Jeesus ei ole ylpeä. Jesus is not rude. Hän ei ole töykeä. Jesus does not insist in his own ways. Jeesus ei pitäydy omissa tavoissaan. That's me. If I read that Jos luen tätä. and I see my everyday flesh, Ja jos mä katson mun omaa arkipäivää, sitä lihaa, missä mä elän. the flesh will want his own way. Liha aina haluaa oman tiensä, oman Us tahtonsa. in Liverpool, I would say, no, God, I don't want to go to Finland. Kun mä olin Liverpoolissa, niin mä sanoin, että en mä Herra halua mennä Suomeen. But if I take my flesh on the cross, Mutta jos otan oman lihani ristille, say, Father, not my will, but your will be done. Isä, ei minun tahtoni, vaan sinun tahtosi Because tapahtua. I am not chasing my ways, Koska en halua tavoitella omia tapojani, but God ways. vaan Jumalan tietä. Imagine you have an army of people here Mieti, että teillä on täällä armeija ihmisiä, who does not chase their own ways, jotka ei juokse omien halujensa mukaan, but God ways. vaan Jumalan halun, Jumalan teiden mukaan. Do you think this city will be the same? Uskotteko, että tämä kaupunki olisi sama? If for one man, Jos yksi mies, God wanted to save Sodom and Gomorrah, if he find one man, kuten Jumala halusi pelastaa Sodoma ja Gomorra, jos hän löytää yhden. and what is a man that is just? Ja minkälainen ihminen on niinku oikeamielinen? It's a man that carries loves. Semmoinen ihminen, joka kantaa rakkautta. You see, we continue. Jatketaan. Jesus is not irritable. Jeesus ei ärsynny. Jesus rejoices with truth. Jeesus iloitsee totuuden kanssa. Jesus bears all things. Hän kärsii kaikessa. Jesus believes all things. Hän uskoo. Jesus hope all things. Jeesus niinku toivoo kaikessa. Toivoo. And Jesus endured all things. Ja hän kantoi kaiken. But if me, that I am married, I would say, my wife sometime, and I don't want to endure, is this love? Mutta jos minä vaikka omassa avioliitossani mietin vaimoani, että on niin vaikeaa, että en halua, niin onko se rakkautta? Guess what, husband? Kuulkaa aviomiehet. God says, Jumala sanoo, love your wife rakasta vaimoasi, as Christ kuten Kristus loved the church. rakasti seurakuntaa.
That is a sacrificial love. Se on uhrautuvaa rakkautta. And that sacrificial love Ja se uhrautuva rakkaus, can only be performed by having Christ in you. ja se voi tulla esiin vain silloin, kun Kristus elää sinussa. That's why Paul says, Siksi Paavali sanoo, I no longer live, en enää elä minä, but Christ lives in me. vaan Kristus minussa. Amen. If Christ is in you, Christ can love your wife. Jos Kristus on sinussa, niin Kristus rakastaa sun vaimoa. If Christ is in you, Jos Kristus on sinussa, Christ can endure all things. niin hän kestää kaikessa. You see, the reason why the Lord is placing this message in my heart Tiedättekö, miksi mulle laskettiin tämä sana mun sydämelle? is because the world we are in, Koska tämä maailma, missä me eletään, lack of love. sieltä puuttuu rakkaus. And when God says you are the light and the salt, Ja kun Jeesus sanoo, että te olette valo ja suola, you can't be that without love. ette voi olla sitä ilman rakkautta. Impossible. Ihan mahdotonta. And love have a name. Ja rakkaudella nimi. His name is Jesus. Hänen nimi on Jeesus. Each of us here Jokainen meistä täällä experiences love. kokee hänen rakkauttaan. A love that fills you, Sellainen rakkaus, joka täyttää sinut, understands you, ymmärtää sinua, protects you, suojelee sinua, died for you. kuoli sinun puolestaan. Now, when is your turn to die for others? Ja milloin on sinun vuorosi kuolla muiden puolesta? The flesh will say, no, I can't forgive. Liha sanoo, että en mä voi antaa anteeksi. No, I don't want that. En mä halua sitä. But if you let Jesus Mutta jos sä annat Jeesuksen enter in your life, tulla sinun elämään, the grace of God Jumalan armo enter in your life, tulee sun elämään. the grace will flow to Ja others. se armo virtaa muihin. This is why I always say, Siksi aina sanon, a person who receives grace ihminen, joka on vastaanottanut armon, cannot keep it for him. ei voi pitää sitä itsellään. It is impossible. Se on mahdotonta. This is why I will always disagree, Siksi mä oon aina eri mieltä, because the Bible tells me the truth. koska Raamattu kertoo meille totuuden. When Paul, Saul the Tarsus, was persecuting Christian, Kun Paavali näki, että Saul, kun Saul oli kiusasi niitä kristittyjä, painos, and he met Jesus, ja hän kohtasi Jeesuksen, he got transformed, hän muuttui, changed radically, radikaalisti, because koska he understood hän ymmärsi, he's not a good person. minä en ole hyvä ihminen. One day, a young man asked me, Yhtenä päivänä joku nuori mies kysyi minulta, how do I know that I'm born again? miten mä tiedän, että mä oon syntynyt uudestaan? I said, the day you realize that you are not good, Sinä päivänä, kun sä ymmärrät, että et ole hyvä, and you will never be good, ja et ole koskaan hyvä, because you need a savior. koska tarvit pelastajaa. And that savior Ja se pelastaja says something very strategic. sanoi jotain hyvin silleen niin tarkasti. There was a lot of Pharisees, Oli paljon fariseuksia, and Jesus says to them, ja Jeesus sanoi fariseuksille, it's because you see that you sin. koska te näette, että teette syntiä, And they were like, ja he miettivät, että mitä, what is he talking about? mistä Jeesus puhuu. If you were blind, Jos olisitte sokeita, you would not sin. ette tekisi syntiä. What Jesus is trying to tell by that Mitä Jeesus yrittää sanoa sillä? is because Koska they see themselves too much in the mirror. They see themselves in the mirror he näkee itsensä niin peilistä, that they are good, että he ovat hyviä. they are a good person. He ovat hyviä ihmisiä. But David, Mutta Daavid, in the Psalm 51, psalmissa 51, is looking himself in the mirror katsoo itseään peiliin and he's saying, ja sanoo, change me, muuta minut. give me a new heart. Anna minulle uusi I sydän. am tired of myself. Olen väsynyt itseeni. And what God says about David, Ja mitä Jumala sanoo Daavidista? this is a man after my heart. Tämä on minun mieleni mukainen mies. A man that committed adultery, Mies, joka teki aviorikoksen, murder. murhasi. God says, this is the man. Jumala sanoo, että tämä on mies, minun you mielestäni understand? mukainen. Ymmärrättekö? And Mitä Jesus on? said something in the New Testament. Ja Uudessa testamentissa sitten Jeesus sanoo, He says, he came into this world hän sanoi, että minä tulin tähän maailmaan for those who are sick niitä sairaita varten, and know that they are sick. ja jotka tietävät, että he ovat sairaita. So,
I am sick. minä olen sairas. And I need you, Lord. Ja minä tarvin sinua, Herra. That's the beginning of salvation. Se on niinku ensimmäinen askel Because pelastumiseen. if I know my sister is sick, Koska jos mä tiedän, että siskoni on sairas, and if she knows I'm sick, ja jos hän tietää, että minä olen sairas, if tomorrow she makes something bad to me, jos hän huomenna tekee jotain pahaa minulle, why would I not forgive her? miksi en antaisi Because anteeksi? I know she's sick. Koska tiedän, että hän on sairas. So is two sick people Joten 2 sairasta ihmistä saved by grace. pelastettuina armosta, So forgiveness joten anteeksi is not a question, ei ole kysymys, it flows. vaan se virtaa vaan. Because we understand Koska me ymmärrämme, we are sick. me ollaan sairaita. And all saved by grace. Ja me ollaan pelastettuja armosta. Amen. I was one day in Greece. Uh, In Greece. Olin Kreikassa yhden kerran. Who've been to Greece? Kuka on käynyt Kreikassa? Yeah? The Crete island, Heraklion? Heraklion saari Kreikassa. Yes, I used to live there for 2 years. Asuin siellä 2 vuotta. And I was still playing football. Pelasin silloin vielä jalkapalloa ammatikseni. And there, I was doing my food shopping after training. Ja siellä tein sitten treenien jälkeen jotain. And as I'm entering the shop, Ja olin siis menossa ruokakauppaan, ja kun menen sinne kauppaan, there was an old lady with a baby. siellä istui vanha nainen vauvan kanssa, But she didn't know that I speak Greek. mutta hän ei tiennyt, että ymmärrä siinä kreikkaa. As I passed the door, Ja kun menen siitä ovesta, she's like, even these black men have money in my own country. ja sitten tämä vanha nainen sanoi, että jopa tällä mustalla miehellä on rahaa minun maassani. She was fed up. Hän oli tosi tympäätynyt. And I'm looking at her. Ja mä katson häntä. She don't know I understand. Hän ei tiedä, että minä ymmärsin, mitä hän And now sanoi. my African blood Ja nyt mun afrikkalainen veli want to react. halusi reaktion. But the Holy Spirit Mutta Pyhä Henki says she don't know what she's doing. ja Pyhä Henki kuiskasi, että tämä nainen ei tiedä, mitä hän tekee. Show her my love. Osoita hänelle minun rakkautta. I said, no. Mä sanoin, en halua. Holy Spirit said, yes. Pyhä Henki sanoi, kyllä. It's okay. What should I do? Ja sitten mä, mitä mun pitäisi tehdä? Okay? Okei? Holy Spirit says, enter the shop Ja Pyhä Henki sanoi mulle, että mene kauppaan and pretend you are doing food shopping ja teeskentele vaan, että teet ne ostokset for your mother äidillesi, with your heart. sydämestäsi. Make the bag full of food. Ja pakkaa niinku kassi täyteen ruokaa. Plus, Plus, go to the cash point ja mene sinne kassalle and take 200 euro. ja ota 200 euroa sieltä ulos. Put in an envelope. Pistä se kirjekuoreen. I did all of that. Tein kaiken. Came to her. Tulin tämän naisen luo. That's why 1 Corinthians says, Siksi tuossa korintalaiskirjeen love sanotaan, että rakkaus always put other first. laittaa toisen aina etusijalle. And in her moment of racism, Ja hänen siinä rasismin täyteisessä hetkessään she seen me, this black man, hän näkee tämän mustan miehen with the bags, kassien kanssa. to her and said, this is for you. Tulevan hänen tyköön ja sanovat, että tämä on sinulle. She was crying. Ja hän itki. Why? Miksi? God asked me to do it. Ja mä sanoin, että Jumala pyysi antamaan sinulle. She said, forgive me. Ja sitten hän, että I'm anna sorry. anteeksi. Instantly, Ymmärrättekö? I saw the spirit of racism leaving her body. Ja mä näin rasismin hengen lähtevän hänestä. Because there is a power in love. Koska rakkaudessa on voima. And when someone does not expect that love, Ja kun joku ei odota sitä rakkautta, and you give them that grace, ja sä annat heille sen armon, sin run away. synti pakenee. And Finland need love. Ja Suomi tarvitsee tällaista rakkautta. Finland needs an army of lover. Suomi tarvitsee armeijan rakastajia. An army of people who put other first. Armeijan ihmisiä, jotka laittaa itsensä muiden, ei laita itseään muiden edelle, vaan muut edelle. You see, the scripture it says, Koska tässä Raamatun jaksossa sanotaan, love lets no one seek his own good, but the good of his neighbor. koska rakkaus ei etsi omaa etuaan, vaan toisen etua. Because love sacrifice. Koska rakkaus uhrautuu. Love serve. Rakkaus palvelee. Love gives. Rakkaus antaa.
On giving, I will give you a testimony. Antamisesta annan todistuksen. How many time I have? You have as long as you need. Okay. Are you sure? Amen. Okay. I was in Oxford with Rosa, Olin Oxfordissa Roosan kanssa and we've been praying to God for a new car. ja olemme rukoilleet uutta autoa. And for months we are praying because she was pregnant of Eliora, our daughter. Ja kuukausia rukoilimme, koska hän odotti meidän tytärtä siihen aikaan. And God says, okay. Ja Jumala sanoi, että okei. You see, God wants to bless you. Koska tiedätkö, Jumala haluaa siunata sinua. God is a good father. Hän on hyvä isä. But God says, seek the kingdom of heaven Mutta hän sanoi, että etsikää Jumalan valtakuntaa and his righteousness, ja hänen varmuuskauttaan. and all those things will be given to Ja you. kaikki tämä muu annetaan sinulle. So that day, the Lord says, Joten sinä päivänä Jumala sanoo, Khalil, you need to give your car. Khalil, sun täytyy antaa sun auto. And we had an old Mercedes. Meillä oli vanha Mersu. That when I heard it, I said, Kun mä kuulen sen, niin menee so my flesh, mun lihassa, my brain aivot, said, if I give my car, että jos annan mun auton, I'm gonna take my son to school. miten vien mun pojan kouluun, I'm gonna go to shop. miten menen kauppaan. God says, you see, Jumala sanoo, että ymmärrätkö, give your car. anna autosi. I said, okay, I'm gonna ask my Okei. wife. And I go to my wife. Mä että kysyn vaimolta. And I said, menen I vaimolta. think God wants us to give our car. She said, yes, yes. Ja mä luulen, että Jumala haluaa, että me annetaan meidän auto pois. Ja Roosa vaan, että joo. And you know Rosa, right? Ja mä tiedän Roosan. She said, when she said yes, I said, this is God. Ja kun hän sanoi kyllä, niin mä että tämä on Jumalasta. And we prayed and God gave us a name. And he said, you need to give to that sister in the church. Ja me rukoiltiin ja Jumala antoi meille nimen, että tälle siskolle seurakunnassa teidän täytyy antaa se So auto. Rosa contacted the sister. Ja Roosa otti yhteyttä tähän naiseen. And the sister came the next day to our home. Ja seuraavana päivänä tämä sisar tuli meidän And he said, kotiin. Jess, God told us to give you the car. Ja me sanottiin, että hei, että Jumala pyysi meitä antaa meidän auton sulle. You know, she started crying. Ja hän alkaa itkeä. She said, few weeks before, Muutama viikko aikaisemmin hän she kertoi, had että a dream hänellä oli uni, where God visited her. jossa Jumala tuli hänen And God luokseen. says, I'm going to give you the car of the Lambin family. Ja Jumala kertoi, että minä annan sinulle tämän Lambinin perheen auton. Accept it. Hyväksy se. And God knew her character that if he didn't give her a dream, Ja Jumala tiesi tämän naisen luonteen, että jos hän ei anna hänelle ohjeita, she will probably refuse to have niin a hän olisi kieltäytynyt siitä autosta. That's why she was crying that God is good. Siksi hän itki, että Jumala on niin hyvä. Guy, guess what? Tiedättekö? While we give her the car, I forgot that I prayed to God that I need a new car. Miksi me annettiin se auto, niin mä olin unohtanut, että me rukoiltiin uutta autoa. Now imagine you give your only car, you have nothing left. Ajattele, että sä annat sun ainoan auton ja sulla ei enää ole You have your mitään. legs to walk and Sitten bus. jalat kävellä bussiin. It didn't go 24 hours. Ei mennyt 24 tuntia. A footballer who plays in London Jalkapalloilija, joka asuu Lontoossa, calls me. soittaa mulle. I cannot sleep tonight. En voi nukkua tänä iltana, I need to give you something. kun mun täytyy antaa sulle And I've jotain. never asked him anything. Enkä ole koskaan häneltä mitään pyytänyt. The Holy Spirit visited him Pyhä henki oli tullut hänen luokseen. and he said, take Khalil to the shop and buy him a car. Ja pyhä henki oli sanonut, että vie Khalil autokauppaan ja osta hänelle auton. I said, hey, Näitä, I know he plays for Chelsea, so, Mä tiedän, että hän no. pelaa Chelseassa, että hänellä on rahaa. So I'm going to him. Joten mä menen hänen But tykö. he doesn't know Mutta hän ei tiedä, that I don't have a car. että mulla ei ole autoa. I arrived to him, he said, this is what the Lord told me. I need to buy you a car. Hän sanoi vaan sitten, että no pyhä henki pyysi, että ostamaan sulle auton. And I start crying. Ja minä alan itkeä. He don't know why I'm crying. Hän ei ymmärrä, miksi itken. We are going to the shop Menemme kauppaan. and he's telling me, choose the car, don't look Ja at the hän price. sanoi, että valitse auto, älä katso hintaa. And the Holy Spirit says, it's not his money, it's my money. Ja pyhä henki sanoi mulle, että se ei ole hänen rahaa, vaan se on Because minun rahaa. we thought me won't have that. Koska minä haluan, että sinä saat sen. I have seen your sacrifice that you gave the car to Jess. Minä olen nähnyt sinun uhrauksen, sä annoit Jesse siskolle A sen sacrificial love. auton. Se oli uhrautuvaa rakkautta. So I'm a faithful God. Joten minä olen uskollinen Jumala. And we had a brand new car. Ja me saatiin uusi auto. In a human form, Inhimillisesti human will say it cost me zero.
Inhimillisesti, it costed me zero. niin inhimillisesti se ei maksanut mulle mitään. But for those who are spiritual, Mutta me, jotka ollaan hengellisiä it ihmisiä, costed me more than money. se maksoi minulle enemmän kuin rahaa. It costed me faith. Se maksoi mulle uskoa. Amen. Do you know that faith is stronger than money? Ymmärrättekö, että usko on vahvempi kuin raha? Do you know that if you have faith in believing that Finland will have a revival, that revival will come? Ymmärrättekö, että jos uskot, että herätys tulee Suomeen, niin se herätys tulee. Because all God is waiting Koska mitä Jumala vain odottaa, is an army of people on armeija ihmisiä, who will spread His love. jotka levittää hänen rakkautta. And where the love of God is, Ja missä Jumalan rakkaus on, miracles happen. ihmeitä tapahtuu. Halleluja. That's why Jesus said, Siksi Jeesus sanoi, Lazarus is dead. Lasarus on kuollut. He said, he's sleeping. Jeesus vastaa vaan, että hän nukkuu. In your world, he's dead. Meidän maailmassa Lasarus oli kuollut. In Jesus' world, Jeesuksen maailmassa nukkui vain. say, no, he's dead. Ja me vaan, että ei, kun hän on kuollut. And Jesus is standing in front of them. Ja Jeesus seisoo heidän edessä. Says, I am the resurrection. Minä olen ylösnousemus. He didn't say, I give resurrection. Hän ei sanonut, että minä annan He ylösnousemuksen, says, he is the resurrection. vaan hän sanoi, minä olen He ylösnousemus. says, he is the life. Hän on elämä. He doesn't just give life. Hän ei vain anna elämää. So if Jesus is in her, Jos Jeesus on hänen minussa, that means resurrection is in her. se tarkoittaa, että ylösnousemus on minussa. But the Bible says, they will know the truth. Mutta Raamattu sanoo, että They will know the truth. he tuntevat totuuden. And the truth will set them free. Ja totuus tekee heidät vapaiksi. You know what truth is that? Tiedätkö, mitä se on? There is two steps to the truth. On 2 askelta totuuteen. First, Ensimmäinen, knowing you will never be good. ymmärrät, että et koskaan ole hyvä. Second truth, Toinen totuus, God chosen you. Jumala valitsi sinut. And the devil can never take it away. Ja paholainen ei koskaan voi And once you know these two, Ja kun ymmärrät nämä 2, Christ dwells in you. niin Kristus elää sinussa. One day, Yhtenä päivänä the Lord led me in the book of Revelation. Jumala johti minut ilmestyskirjassa. And in the book of Revelation, Ja ilmestyskirjassa Apostle John was down. Johannes oli alhaalla maassa. And God told him, come up here. Ja Jumala pyysi häntä, että tule ylös. Who read this passage? Kuka muistaa tämän jakeen? When God asked John to come up here. Kun Jumala pyysi Johannesta nousemaan ylös. You read it, yeah? Olette lukenut sen? And when I saw that, the Holy Spirit was like, it's as if you are calling your son Marvin. He said, when he's 18, son, come up. I'm going to show you something. Ja Pyhä Henki And John is coming up. puhuu mulle, että se on sama asia kuin sinä sanot pojallesi vaikka, että kun hän on 18, että tule poika nyt ylös, että mä haluan nyt sulle näyttää jotain. And as John is coming up, Ja kun Johannes nousee, John is seeing something over the throne. Johannes näkee siellä valtaistuinen edessä. He's seeing the face of a man, Hän näkee niin kuin ihmisen kasvot. a lion, Leijona, an ox, oksa, like härän, joo, and a flying eagle. ja leppävän kotkan. I'm like, God, what is this? Ja sitten mä ajattelin, mitä Jumala tätä tarkoittaa. This is the dimension of me. Ja Jumala vastaa, että nämä on ne minun niinku, ulottuvuudet. And unless you are spiritual, Ja jos se tulee hengellinen, unless the Holy Spirit is in you, jos Pyhä Henki ei elä sinussa, you will think this guy is crazy. niin sä ajattelet, että tämä on ihan pöpi. See, Ymmärrättekö? now is the dimension of the human. Tässä on nyt niinku ihmisen eri ulottuvuudet, But in her, mutta hänessä, she can have the flying eagle. hänellä voi olla lentävä kotka, She can have the ox, hänellä voi olla or the lamb if you want, the lamb, tai karitsa and ja the lion. leijona. And he says now, why I'm telling you this picture is very important for you as a church. Ja sitten, miksi mä kerron teille tämän? The first coming of Jesus, Jeesuksen ensimmäinen tulemus, he came with the face of the lamb. se tuli karitsan kasvoilla. Now, if you slap the lamb here, Jos lainautat karitsaa poskelle, he will give the others. niin hän antaa toisen kosken. But next time he's coming, Jesus, Mutta seuraavan kerran, kun Jeesus tulee takaisin, it's not the lamb, hän ei ole karitsa, it's the face of the lion. vaan hänellä on leijonan kasvot.
Go and slap a lion. Jos sä läpsäytät leijonaa poskelle, He will not get left. ei käännä toista poskea, He will finish you. vaan hän tekee lopun. And that's what God showed me. He says, Ja tämä Jumala Most Christian- sanoi, että useimmat kristityt, they are just one dimension. että he ymmärtävät vain tämän yhden ulottuvuuden. But if you come in your prayer and say, please God, deliver my son Mutta jos sä tuut Jumala like eteen, a lamb, että vapauta minun poikani niin kuin karitsa, you need to step in the dimension of the lion niin sun täytyy niin kuin astua siihen leijonan and defend your family. ja puolustaa sun As a perhettä. prayer warrior, Niin kuin taistelijana. I'll defend your city. Puolustaa sun kaupunkia. There is a time to be a lamb, On aika olla karitsa there is a time to be a lion, ja on aika olla leijona. and there is a time to be a human. Ja on aika olla ihminen. At work in Ilves, I'm human. Kun mä oon töissä Ilveksessä, If niin I'm ihminen. lion, they will run away. Jos mä olisin leijona, niin Or ne if I'm a juoksuisivat. lamb, it's the world of football, they will finish me. Ja jos mä olisin lammas, niin jalkapalloilijoiden keskellä ne tekis lopun musta. So each time I step in Ilves, Joten aina kun mä menen Ilveksessä töihin, I'm a human. olen ihminen. When I pray for the church, Kun rukoilen seurakunnan puolesta, I am a lion because it's a spiritual warfare. koska se on hengellistä sodankäyntiä. Now, where is the flying eagle? Missä on sitten se kotka, lentävä kotka? Do you know what is an eagle? Tiedättekö mikä on kotka? Have you studied the vision of an eagle? Oletteko opiskellut kotkaa? Do you see how the eagle can see from far? Tiedättekö miten kotka näkee niin kaukaa? So the eagle is not going to see the life of Rebecca from here, Joten kotka ei näe Rebekan elämää tästä but from up, pienestä, vaan ylhäältä. from 2 to 3 generation. 2-3 sukupolven takaa. That's why when the Pharisees, Siksi, kun fariseukset, who were just humans, jotka oli vain ihmisiä, they're taking the adultery woman he otti sen aviorikoksesta syytetyn tavatun naisen, and they are saying to Jesus, this woman, ja he sanoo Jeesukselle, että tämä nainen, judgment and judgment and judgment, tuomiota, because they have a small vision. koska heillä on kapea katse, No eagle. ei ole kotkan katse. You see, when someone is sinning around you Kun joku tekee syntiä sun lähellä, and cannot stop sinning, eikä voi lopettaa sitä, ask the Lord kysy Jumalalta to give you the vision of the eagle antamaan sinulle kotkan katse, so you can see the bigger jotta picture. näet isomman kuvan. Why is it in here? Miksi näin tapahtuu? So as the woman come to Jesus, Joten kun tämä nainen tuli Jeesuksen tykö, I love it. mä rakastan tätä kohtaa. Jesus is, Jeesus niin nousee korkeuksiin the Pharisees are on the floor ja there. fariseukset on maan tasalla. And the Bible tells you precisely, Ja Raamattu sanoo tarkalleen, as they are speaking, Jesus is writing on the ground. kun he puhuu, niin Jeesus kirjoittaa siihen maahan. I see. Ja, Why you are writing on the ground? ja nämä on fariseukset, että miksi kirjoitat. He says the ground existed before you. Ja hän sanoo, että tämä maa oli ennen teitä. And from the ground, the dust you were created. Ja maasta tomusta teidät on luotu. And as an African, Ja afrikkalaisena, from my background, taustani takia, before to give my life to Jesus, ennen kuin annoin elämäni and Jeesukselle, I know anybody who practice witchcraft, en tiennyt people who practice witchcraft, ihmiset, jotka harjoitti noituutta, they use the ground, he käytti maata, the air, ilmaa, the fire, tulta and the water. ja vettä. And the government, Ja hallitus, those who are up there, jotka oli vallassa, they know this truth. tiesivät nämä. And they don't want you to know. Eivätkä halua, että te ymmärrätte. It's finished. You will know the truth. Mutta te tunnette totuuden And the truth will set you free. ja totuus tekee teidät vapaaksi. Now, Nyt Jesus Jeesus raised his head. nostaa päänsä, So the first of you that is sinless should throw the first stone. että ensimmäinen teistä, joka on syytön, niin saa heittää ensimmäisen kiven. But pay attention, if you are all scholars, Bible scholars, we say Mutta kiinnittäkää huomiota, että jos olette Raamatun tutkijoita, Jesus did not respect the law. Jesus technically did not respect the law of not stoning her. niin Jeesus ei niinku tavallaan noudattanut lakia, koska hän ei heti kivittänyt. Because the law says that if a woman cheats, she has to be stoned to death. Koska laki sanoo, että jos
nainen tekee aviorikoksen, hänet täytyy kivittää hengissä. But the Pharisee forgot something. Mutta fariseukset unohti jotain. They are not speaking to a human. He eivät puhu ihmiselle, They are speaking to the King of Glory. vaan he puhuvat The one who sees kuninkaalle. the past, Tämä hänelle, joka näkee menneisyyden, the present, tämän hetken and the future. ja tulevan. The one who sees blessings Joka näkee siunaukset and curse. ja kiroukset. I've seen through ministry Olen nähnyt palvelustyön kautta many young people who couldn't stop a specific sin nuoria ihmisiä, jotka ei voinut lopettaa jotain tiettyä syntiä, päästä irti siitä, because they did not know it is a generational curse. koska he ei ymmärtänyt, että se on sukupolvia pitkä kirous. So they come to church, Joten he tulee seurakuntaan, they love God, he rakastaa Jumalaa, but they keep falling mutta ne aina lankeaa, because they lack the truth. koska heillä ei ole totuutta. But Jesus, Mutta Jeesus in this action, tässä hetkessä, knew that the lady who was dragging by the Pharisee että tämä nainen, jonka fariseukset oli tuonut, was under a curse. oli kirouksen alla. And that curse Ja se kirous, was located on the dust. niin se oli maahan sidottu se kirous. That's why Jesus told them to go. Siksi Jeesus sanoi, että menkää. They left Ja ne lähti. and he looked at the woman. Ja Jeesus katsoi tätä naista. Where are those who judge you? Missä on ne, ketkä toivat sinut? He's looking right, Ja hän katsoi oikealle left. ja vasemmalle. They are all gone. Ja ne oli kaikki lähteneet. Let me tell you something. Haluan kertoa. The world will always judge you. Maailma tulee aina tuomitsemaan. And thus, if the world love you, Ja jos maailma rakastaisi sinua, there is a problem. on ongelma. Christian, Kristitty, we're not supposed to be loved by them. meidän ei kuulu tulla sillä lailla rakastetuksi. Because once you have the love of God, Koska sitten kun sulla on Jumalan rakkaus, you don't need their love. niin sä et tarvi maailman rakkautta. Once you have the judgment of God, Sitten kun sulla on Jumalan you tuomio, don't need their judgment. sä et tarvi maailman tuomiota. That's why the lady Siksi tämä nainen was free. oli vapaa. Because he was like, I don't judge you. Koska Jeesus sanoi, että minä en tuomitse sinua. Go and sin no more. Älä tee enää syntiä, mene ja älä And then a enää. second time he wrote on the dust. Ja toisen kerran hän kirjoittaa maahan. Because Jesus had authority over the water, Koska Jeesus oli jo mennyt ylittänyt. Jesus could speak to the water and say, calm down. Jeesus pystyi puhumaan vedelle, että rauhoitu. So if you can speak to water, Ja jos voit puhua vedelle, you can speak to dust. niin sä voit myös puhua maalle. Do you follow me? Ymmärrättekö yhtään mihin? Amen. Mitä haen? So tonight, Joten tänään I'm coming to a question I have for you. on tullut sellaiseen kysymykseen, joka mulla on teille. If you look at the scanner of all the prayers you did the last 10 days, Jos mietit kaikkia rukouksia, joita sulla on ollut viimeisen 10 päivän aikana, how many of those prayers kuinka moni näistä rukouksista will make your life move forward sais sun elämän menemään eteenpäin, or the kingdom of God to move forward? tai Jumalan valtakunnan liikkumaan eteenpäin? Because one thing that Jesus says, Koska yksi asia, mitä Jeesus sanoo, seek the kingdom of God. etsikää Jumalan valtakuntaa. And all these things Ja kaikki tämä will be given to you. annetaan teille. Kaikki muukin annetaan teille. Trust me, the last time I've prayed for me or for my family, Viimeinen kerta, kun mä oon rukoillut itseni tai perheeni puolesta, I don't remember. niin en muista. Because when I met you, Koska kun mä tapasin she started her and her family in my prayer list. niin sitten tuli, minä ja meidän perhe tuli minun And the more I pray for others, Ja kun mitä enemmän mä rukoilen toisen puolesta, the more I put others first, sitä enemmän laitan toiset etusijalle. the more I fast and sacrifice for others, Sitä enemmän paastoan ja uhraudun toisten puolesta, the more God look after me. sitä enemmän Jumala huolehtii minusta. It's logic, right? Se on ihan loogista, Because you put other before. koska sä laitat muut ennen sua. So God knows your need. Joten Jumala tietää sun tarpeet. That's why he said you don't need to ask. Siksi hän sanoi, että ei sun tarvitse pyytää. I know what you need. Minä tiedän, mitä sinä tarvitset. What I expect from you Mitä minä odotan sinulta, is to do my will. on tehdä minun tahtoni. So that the will of God, that's what he says. Siksi hän sanoi Jumalan tahtoon. Let your will be done Tapahtukoon sinun tahtosi on earth maan päällä, as it is in heaven. niin kuin taivaissa. There is a justice in that. Siinä on oikeus.
The will of God Jumalan tahto can only be done voi vain tapahtua through the children of God. Jumalan lasten kautta. We were in a church in Oxford, Me oltiin Oxfordissa seurakunnassa, in a Brazilian church, brasilialaisessa seurakunnassa, and people are praying, saying, God, please ja ihmiset rukoilee, heal our brothers. He's sick, he has cancer. paranna tämä veli, jolla on syöpä. And the Holy Spirit spoke to me and says, Ja Pyhä Henki puhui minulle ja sanoi, it is written, on kirjoitettu, I have given you authority. olen antanut teille auktoriteetin. You know, authority is something you can give to a policeman. Tiedättekö, auktoriteetti ei It's a ole mandate. jotain, mitä voitte antaa poliisille. That is in the divine tribunal. Se on niinku taivaallinen. He gave you authority. Hän antoi teille taivaallisen auktoriteetin. So when you pray, Joten kun rukoilet, like Jesus, please heal him, Jeesus, pyydän, anna hänelle. you are going to the one who gave you authority. Sä menet sen tykö, joka antoi sulle auktoriteetin. Can you do my job? Voitko tehdä minun työni? God says no. Take Jumala sanoo, authority. että no, ota Say autoriteetti. cancer out. Syöpä ulos. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Because he gave you authority. Koska hän antoi teille auktoriteetin. That means Se you as a tarkoittaa, Christian, sinä kristittynä, you have authority sinulla on auktoriteetti over this territory. sen alueen yllä. And you need to say no Ja sun pitää sanoa, että to en drugs. hyväksy. No to sexual immorality. Ei seksuaaliselle synnille. Take authority. Ota auktoriteetti. And that authority, Ja se auktoriteetti, you receive it sä otat sen vastaan the day you die on the cross. sinä päivänä, kun sä kuolet siellä ristillä, sun liha. Because only a dead person Koska vain kuollut ihminen can be born again. voi syntyä uudestaan. So I want to pray for you tonight. Haluan rukoilla teidän puolesta tänään, As I'm coming to a close of my message. koska kun mä saavun The loppua. word of God was very clear and specific. Jumalan sana oli hyvin selkeä ja tarkka. Tonight, this church received authority. Tänä iltana tämä seurakunta saa But the auktoriteetin. authority Voi ottaa vastaan to go and use that mandate. auktoriteetin, mennä ulos ja käyttää sitä mandaattia, sitä, mikä on annettu When I käskyä. heard Rebecca speaking earlier, Kuulin Rebekan puhuvan aiemmin. she was saying to put other first. Hän puhui siitä, että kun laittaa muut ensin. And I was like, whoa, okay, God, I'm really in the right place. Mä ajattelin, että mä oon nyt oikeassa paikassa. Because you see that authority, it would be looking like you think, no, it's not that authority. Se auktoriteetti ei ole sellaista, että se laittaa, on niinku mahtailee. The real authority is when it is so difficult to love that you show love. This is authority. Auktoriteetti, josta kun sä osoitat rakkautta, joka on niin vaikeaa osoittaa. Is when it's difficult to forgive No se on silloin, kun on vaikea antaa that anteeksi. you forgive. Ja sitten annat anteeksi. How it works? Miten se toimii? Father, Isä, I can't forgive. en voi antaa anteeksi. Teach me how to forgive. Opeta minua, miten antaa anteeksi. I can't love. En voi rakastaa. Teach me how to love. Opeta minua rakastamaan. Lord, Herra, I've heard that we need to heal the sick. olen kuullut, että meidän täytyy parantaa sairaita. I don't know how to do it. En tiedä, miten tehdä. Teach me how to do it. Opeta minua, miten tehdä se. And to go back to that Brazilian church, Ja kun menin takaisin siihen brasilialaisen I stand up, seurakuntaan, nousin went to the ylös, front, menin siihen, and I said, can I pray for him? kysyin, että voinko rukoilla tämän sairaan miehen puolesta. In the name of Jesus, Jeesuksen nimessä, cancer, syöpä, you've been defeated on the cross. sinut on voitettu You ristillä. have no authority over this body. Sinulla ei ole auktoriteettia Out! kehoon, ulos. No manifestation. Ei mitään sellaista julistamista, Few weeks passed. yrittämistä. 2 viikkoa meni That person came to that church. ja se mies tuli siihen seurakuntaan. I'm free from cancer. Olen vapaa tuosta synnistä, syövästä. And I was like, wow, Ja mä olin, wow, Lord, Herra, was it that easy? oliko se näin helppoa? See, it's not about you. Se ei ole kyse sinusta, It's about what I've done on the cross. vaan mitä minä olen tehnyt ristillä. And when healing your mind is twist, Ja kun sun mieli kääntyy, see what Jesus did. Imagine miettikää mitä Jeesus teki. you have the guy who is at the pool On mies, joka on siellä altaalla, and he's been paralyzed for many years. ja hän on vuosia ollut halvaantunut. And Jesus comes to him and Ja looks Jeesus at him tulee hänen tykö. and Jesus says, Ja "Do you Jeesus want to sanoo, walk?" haluatko kävellä?
looks like a stupid question, right? Se tuntuu tyhmältä kysymykseltä. He Mies has on not been kyllä. walking for so many years. Hän ei ole vuosiin kävellyt. And Jesus is looking at him. Do Ja you want to Jeesus walk? katsoo, haluatko kävellä? The guy said, yes. Ja mies sanoo, kyllä. Do you want to walk? Haluatko kävellä? I Kyllä. say, walk. Jeesus sanoo, kävellä. He started walking. Ja hän alkaa kävellä. Oh, is it that easy? Onko se näin helppoa? Because you know the truth that you don't know Tiedättekö totuus, jota ette ymmärrä, is that the healing is already in you. että parantuminen on jo sinussa. The prophecies is already in you. Profetiat on jo sinussa. The biblical proof, Raamatullinen todiste, Jeremiah, Jeremia, is there during his own life. elää omaa elämäänsä. And the Lord met him. Ja Jumala kohtaa hänet Before I ennen formed you kuin minä sinut muovasin. in your mother womb, Äitisi kohdussa. I knew you. Tiesin sinut. Niin. Wow. Wow. Maybe Jeremiah have his own plan. Ehkä Jeremialla oli oma suunnitelma. But do you believe in that tonight? Mutta uskotko siihen tänään? Each of us, Jokainen meistä. before our mother womb, Äitimme kohdussa. he knew us. Hän tiesi meidät, And tunsi meidät. he had a job for each of us. Ja hänellä oli tehtävä meitä jokaista varten. The job I do is different than yours. Se työ, mitä minä teen, on eri, mikä on sinua varten. And what you do, Se, mitä only teet, you will be able to vain do it. sinä voit tehdä sen. When I step in this church, Ja you kun see the astutaan man in the wheelchair. seurakuntaan, näin tätä miehen tässä The pyörätuolissa. man in the wheelchair, the Lord says that this man is a prayer warrior. Tämä mies pyörätuolissa on rukoustaistelija. I said, wow. Päättää, wow. Because his spiritual body, Koska hänen hengellinen ruumiinsa, in the physical you see him on a wheelchair. fyysisesti näet hänet In the pyörätuolissa, spirit, he's mutta a warrior. hengessä hän on taistelija. Amen. Do you understand? Ymmärrättekö? Prophet Isaiah, Profeetta Jesaja, God asked him to go and preach naked. Jumala pyysi häntä menemään julistamaan alasti. God. Jumala. Imagine today I would come here and Miettikää, että mä tulisin tänne alasti. mitä, police. Mitä ihmettä ja You poliisi see, it's funny. Me But God nauramme, can ask you to do that. mutta Jumala voisi pyytää näin. Because in the physical, Koska fyysisesti maailmassa, you are naked. näkyvässä maailmassa But in the olemme spiritual, alasti, mutta hengessä You are not naked. et ole alasti. And too many preachers nowadays Ja liian monet julistajat tänä päivänä have nice clothes, on kivat vaatteet, but they are naked spiritually. mutta ovat hengellisesti alasti. They have no authority. Heillä ei ole auktoriteettia. For the word of God, Kyllä Jumalan sana, wherever is preached, siellä missä sitä it saarnataan, comes with power, se tulee voimalla, healing, and parannuksen deliverance. kanssa ja vapauttaa. That's why I'm handing tonight. Siksi mä oon täällä. Because the Lord will bring a healing, Koska Jumala tuo parantumisen, deliverance of heart. sydämen vapautumisen. And remember, Ja muista, God is not looking at your age. Jumala ei katso sinun ikäsi, God is looking at your heart. hän katsoo sinun sydäntä. And if there is a renewing Ja jos on uudistuminen, and saying, God, here I am, send me, jos sanot, että Jumala tässä olen, lähetä minut, you will have a commission. sinulle tulee tehtävä. You will know clearly. Ja sä tiedät tarkasti. And maybe your mission is to bake a cake for your neighbor. Ehkä sun tehtävä on leipoa naapurille. That neighbor being lonely. Se naapuri voi olla yksinäinen. But say tonight, here I am. Mutta tänään sanot, että tässä mä olen. Send me again. Lähetä minut. All I want Kaikki mitä mä haluan is to do your will. on tehdä sinun tahtosi. You see, Ymmärrätkö? the world we are in, Se maailma, missä me ollaan. please understand it correctly. Ymmärrät nyt oikein. I can say, Voin sanoa, I own this computer. että omistan tämän koneen, But if I die tonight, mutta jos kuolen tänä päivänä, computer stay here, niin tietokone jää tänne I'm gone. ja minä lähden. I can say, I own this church. Voin sanoa, että omistan tämän If you seurakunnan. die, Jos kuolet, the church stays. niin seurakunta rakennus jää. Ja, You sinä can olet even pois. say, I own this marriage. Ja voit sanoa, että minulla on tämä avioliitto. If you die, Mutta jos kuolet, marriage stays. niin avioliitto jää You are gone. ja sinä olet pois. What do you truly own? Mitä todella omistat? The purpose of
owning something is an illusion. Se on niinku illuusio, että me ajatellaan, että me omistetaan The jotain. real thing you own Ainoa se oikeasti, mitä sä omistat, is how you are treating people. on se, mitä sä kohtelet muita. What you will carry to heaven with you Mitä sä voit viedä taivaaseen mukana. is not physical. Ei ole fyysistä. Everything stays here. Kaikki jää tänne. Job says, Jobi sanoo, naked I was born, alasti synnyin naked I will go. ja alastomana lähden. What are you fighting for? Mitä varten sitten taistelet? If you are going naked, Jos lähdet alasti, the real fight todellinen taistelu is a daily fight on päivittäinen taistelu, and loving your enemy. että rakastat sun vihamiestä, Because your father koska isäsi in the secret salassa sees when you love your enemy. näkee, milloin sinä rakastat sun When you love vihamiestä. those who hate you. Kun rakastat niitä, ketkä vihaa sinua. How you treat others. Miten sä kohtelet muita? Tell me one thing that Jesus owned. Kerro yksi asia, mitä Jeesus omisti. But can you tell me if there is a greater heritage than this? Mutta voitko sanoa, että on suurempaa rohkeutta kuin risti? He went slandered on the cross, crucified on the Hän cross. meni ristiinnaulittavaksi ja But he left the greatest heritage. jätti meille suurimman perinnön. And that heritage is not physical. Ja se perintö ei ole fyysistä It's tästä spiritual. maasta, vaan se on hengellistä. Keep saying to my wife, Mä sanon mun vaimolle, I don't want to leave house money to my kids. en halua niinku elää, että taloa ja omaisuutta One lapsille. thing I want to leave Yksi asia, mitä haluan elää, is Jesus. on Jeesus. Because if they have Jesus, Koska jos mun lapsilla on Jeesus, they have everything. heillä on kaikki. You can be Messi, Voit olla Messi. Ronaldo, Niin, voit olla Messi tai Ronaldo, Donald Trump. Donald Trump. The day you come in front of the throne of judgment, Mutta kun tulet sinne tuomioistuimen eteen, before the King of Kings, kuninkaiden kuninkaan eteen, if he knew, jos hän tunsi sinut, he doesn't see his son, hän ei näe poikansa, see, hän ei näyttää sivuun. no title, in front of that throne, Ei titteliä sen No valtaistuimen title. edessä. in front of that Ei throne, mitään titteleitä. nothing you can say, oh, I was giving a lot of money to Ei voi church. sanoa, että annoin paljon seurakunnalle rahaa. Yeah, you gave a lot of money, Joo, annoin paljon, but did you forgive? mutta annoit anteeksi. Did you love? Rakastitko? That's why Corinthians says, Siksi you korintalaiskirja can do sanoo, whatever you want, että voit tehdä mitä vain, and if you don't have love, mutta jos sinulla ei ole and remember, love rakkautta, have a name. ja muista rakkauden His on name nimi, is Jesus. hänen nimi on Jeesus. If you don't have Jesus, Jos sulla ei ole Jeesusta, you have done nothing. niin et ole tehnyt mitään. So tonight, Joten tänään, if you want to renew a covenant, jos haluat uudistaa sun liittoa, or if you want to step out tai jos haluat astua eteenpäin for Finland, Suomen puolesta, stand up, nouse ylös, come to the front. tule eteen, We're gonna pray me rukoillaan. for Finland. Suomen We're puolesta gonna pray for rukoillaan Ylöjärvi. Ylöjärven We're gonna puolesta, pray for Tampere. Tampereen puolesta. We're gonna pray that God Me rukoillaan, että Jumala will show His unconditional love. alkaa näyttää hänen rakkauttaan, hänen ehdotonta rakkauttaan, Because trust me, koska luota minuun. since I arrived in Tampere, Ilves, Siihen, että asti kun saavuin Ilvekseen töihin Tampereelle, inside the club, sinne klubin sisälle, seuran sisälle, already 8 new souls. jo 8 uutta sielua Not perustettu. because I've preached, Ei koska mä oon saarnannut, not because I've shared the gospel, ei koska mä oon jakanut evankeliumia, because I have lived the gospel. koska olen elänyt sitä evankeliumia. Because when they look at you, Koska kun he katsoo sinua, she's different. hän on erilainen. Why? Miksi? Tell me why. Kerro miksi. Oh, Jesus, you want this? No, He's koska his friend. Jeesus. Come. Tuu. And they came one after the other. Ja 8. he tuli yksi toisensa We jälkeen, came, 8. we're doing a Bible study Ja tehdään sellaista raamatturyhmää, opiskelua with them now. heidän kanssa nyt. And I'm saying, okay, people may see the physical, the football, Että ihmiset saattaa nähdä sen jalkapallon fyysisen puolen, but I know that what will remain mutta mä tiedän, että mitä jää. is not the trophy of Veikkausliiga, Ei ole veikkausliigapalkinto, but it's the souls. vaan sielut. It's not the goals, Se ei ole ne maalit, but it is the souls. vaan sielut. Heaven rejoice, Taivas iloitsee, not when you buy a house, ei siitä, kun sä ostat talon, not when you have done a physical things,
Ei se, että sä oot tehnyt jotain fyysisiä asioita. Heaven rejoices when a sinner Taivas iloitsee, kun syntinen repents. ontuu. You know the rejoice it is? Ymmärrättekö minä You know when ilon? you score a goal in ice hockey? Tiedättekö, kun Stadium teet goes, maalin whoa! jääkiekossa, niin Or the football just scream, suorittaa, whoa! tai The jalkapallossa. angels and all the people who departed there, they are screaming, yes, Rebecca, Kaikki huutaa sitten Come on. englanniksi, yes, mahtavaa. this is it. Tää on se. And every day, Ja joka päivä, I was running and one day I was tired in my spiritual walk. mä olin niinku hengellisessä matkassani väsyin And I started crying ja aloin itkemään, because I could see from the heavens koska näin taivaissa my mother sharing them, keep going, keep running. äitini siellä taputtamassa, että jatka. Life is not easy, Elämä ei ole helppoa, but keep running in love. mutta jatka sitä rakkaudessa juoksemista. It's hard to love, but On keep vaikea, running. on vaikea rakastaa, mutta jatka siinä. And the harder it is, Ja the harder it is, mitä vaikeampaa se on, greater is the reward. niin sitä suurempi palkinto. Amen. Amen. Let's pray. Rupeaa. Hallelujah. Halleluja. Thank you, Father. If this is you, this message touch you, Jos tämä sanoma no kosketti shame in sua, the kingdom of God. niin ei ole Stand mitään up, häpeää lift your hand. meidän keskellä. Nouse ylös. You want to nouse come to the kädet. front? Come to the Jos front. haluat tulla eteen, niin tule But- eteen. Stand and be before the King of Glory. Sä Can we seisot have the Jumalan worship valtakunnan edessä. Me piano? voidaan tulla ylistämään Hallelujah. Sara ja Susanna. Thank you, Father. Thank you, Father.